Oot vihainen, vaikka antaisitkin kaiken. Anteeksi niin, se ei ollut susta kiinni. Oon vihainen, tiedän että vielä vuoden. Jäät muistamaan, sä muistat uudestaan. Jäät muistamaan, sä muistat uudestaan. Moi. Soittanut sulle joku 100 kertaa, mutta sä et vastaa. Mä tulin sit käymään. Kai sä muistat tänään Hennon synttärit? Joo, kyllä mä muistin ne. No onks sun mitään safkaa ihan hirveen nälkä? En mä varma. Ehkä leipää. No onks bissee? Ei. No, sit mennään kauppaan. Tai alkoon. Sä rupeit nyt laittautua, niin mä soitan noille muille, mistä menee. Okei. Ja tietenkään en myönnä, etten väärää. Ois tehnyt niin, et turhin syytöksi. Oos syyllinen, mä myönnän aivan kaiken. Tulee ihan sikakiva ilta, eiks niin? Mä oon siellä jo vähän kännissä. Mä en. Mikä sun nyt on? Ei mikään. Mua ei vaan huvita mennä niihin bileisiin. Joo, sun kaikki friendit on siellä. Niin. Mä en jaksa käydä sitä samaa, mitä kuuluu. Ihana nähdä. Ei olla nähty pitkää aikaa keskustelua. Jengi venä, et sulisit kerrankin paikalle. Niin. Vittu, sä osaat olla rasittava. Ihan sama, älä tule, jaksa kattoo tollasta. No mitä helvettiä, vee sinne ja pidä hauskaa. Ja jos ne kysyy, niin mulle kuuluu aivan vitun hyvää. Moi. Miten menee? Kännykkä toimii tai joo, ei toimi? Tai mihin sä oot menossa? Se akku loppu. En. Tiiä. Mä ollaan menossa johonkin tähän puistoon hengään juomaan bisse tai tälleen. Haluatko tulla messiin? Joo, haluun. Mun nimi on Mika. Hauska tavata. Hauska tutustua. Uusia laitteita. Ei muista, että se viime kesän Dallapäreissä. No okei. Okay. Tätä punaviini on siis rikkaaksi siitä. Joo. Mutta valkoviina. Se nakka nakuttaa. Ja pihapuus vai mikä ihmistä oli ilmiössä. Ilveksä. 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 Taistelu ilveksä. Tai en mä tiedä, mä oon nähnyt koskaan, mutta ei ilveksä juuri nää. Hyvää päivä saipaa. Tartu mikki. Kaikki kuulee, että aika hauskaa. Pitäisikö lähteä mennä? Joo. Näin. Tässä olen lähdetään mennä. Ylläri, just kun liitsi on polttanut, niin ylläri on. Kattellaan syysymää.
päätyy tuot. No hei, jäi meille yksi nainen sentään. Anna sitä. Viimeiset. Moi. Moi.
Mitä sä teet täällä? Mä tulin kirjoittaa tänne. Mitä sä kirjoitat? Kiinan vaikutuksesta ilmastonmuutokseen. Siis mun gradu. Onks sulla mökki jossain tällä lähellä? Joo, on. Ja mä päätin sit vaan tulla käymään. Kauniita joutsenia tuolla. Niin joo. Moi. Miten menee? Huomenta. Hyvin. Miten sulla? No hyvin, kiitos. Lähdetäänkö uimaan? En mä ihan vielä. Mä voisin kyllä lähteä. Oot sä ihan varma? Meissä vaan edeltä. Mehän kohta. Miks et sä vaan tee niitä asioita, mitä sä haluat tehdä? No kyllä mä teenkin, mutta ei jotenkin tarpeeksi. Sä vaikutat fiksulta, mutta et sä voi vaan odottaa, että kaikki tapahtuu sun puolesta. No en mä sellaista odota. Mut älä jää kiinni siihen ajatukseen, että kaikki järjestyy itekseen. Sä et tuu aina olemaan nuori ja kaunis. Mitä vittua? En mä sellaista tarkoita. Tai silleen. Jalka kytkimelle. Just, ihan pohjaa. Pohjaa. Noniin, hyvä. Sit sen jälkeen. Vahinko. Tästä. Joo. Iäksi. Ihan. Mielestä lähtisi. Noin. Aina hyvä. Voi uudestaan unohtaa. Onko se sun auto? Tää on mun frendi. Aha, kenen? Yhden frendin vaan. Ai joo. Miten edistyy? Ei tässä mitään. Ihana päivä. On. No mitä? Ei tässä mitään. Ajattelin vaan, että oot ihana.
Hei! Mitä sä teet? En mä tiedä. Miten niin sä et tiedä? Ajattelit vaan lähteä. Niin tai en mä oikein ajatellut. Sä oot ajatellut. Ihan sama. Ja tietenkään en myönnä, etten väärää. Ois tehnyt niin, et turhin syytöksi. Oo syyllinen, mä myönnän aivan kaiken. Stop.